suoritus siinä 206-senttiseltä Remu Raitaselta. Marttinen pelaa pallon Suokalle. Carter jälleen tekemään screeniä. Suokas loppuun asti ja Teemu Suokalta. Erinomainen screenin käyttö siihen. Suokas pallon kanssa. Nyt Topin tekemään screeniä. Whitfield tullut myöskin Kotkalta kentälle. Suokalta upea oikean käden floatteri. Helposti pääsee nyt kyllä Kauhajokilaistakaan. Levypallon Suokas nopeasti puolen kentän yli. Käyttää siinä pallon Carterilla. Lähtee käyttämään sen jälkeen Carterin. Jonas Lehtorannalta. Cameron Jones pallon kanssa. Jones löytää Suokkaa vastapallo. Kolmonen se on hyvä ja Cameron Jonesille tuosta. Ja Suokas näyttää siinä Topinille, että tulepa tekemään screeniä, niin minä otan tästä 3 pisteen heiton ja Teemu Suokas. niitä alkaa tapahtua yleensä koripallossa, kun peli on jo ratkennut, niin sitten siellä ehkä vähän unohtuu se joukkueen pelaaminen ja ehkä oman pisteet on vaakakupissa isommassa roolissa.